No niin, Manun vuoro. Kokeile Manu sä heittää kerran. Mauro, sun pitää antaa Manukin heittää vähän. No Mauro, heitä kerran nyt äkkiä. Sitten on Manu vuoro. Näytä miten menee koriin. Sitten on Manu vuoro. Ei! No nyt on Manu vuoro. Mauro, sä oot heittänyt 100 heittoa. Manu ei ole heittänyt yhtään. Manu ja sitten on taas Mauro vuoro. Älä nyt Oi, Manu uusi yritys. Oi, Manuel. Hei. No niin, nyt se enemmän painia kuin korista. Manu, jos sä menet läpsiä toista selkään, niin noin käy. No, Mauro otti nyt kädestä, kun oli Manun vuoro vielä. no niin, heitä nyt. Ei sitten. Sulle ei ole hauskaa.